Jaha, justiinsa tulin kotia. Naapuri-isännän kanssa käytiin tuolla vähän road-trippiä tekemässä. Tuommoista pientä matkaa täällä meidän kunnassa. Ei pelkästään meidän kylällä, vaan meidän kunnassa. Muutamia kohteita käytiin kuvailemassa. Siitä olisi tulossa videota tuossa lähipäivinä joskus. Siellä ei ihan veileiltäkään säästetty. Yksi veili tuli. Nimittäin kuvauskalustolle vähän kävi huonosti. Kuvauskopteri otti vähän osumaa. Yksi propeli katkesi laskeuduttaessa tuulisessa säässä, niin se vähän heitti kuperkeikka. Saa nähdä, näkyykö se millään videolla se kuperkeikka. Kopterin omalla videolla kenties. En tiedä, en ole vielä kattonut. Mutta noita mulla on noita propelleita on varalla useampiakin. Ja ne ei paljon maksa. Pienillä kolhulla säästettiin. Sitten meillä oli mukana myöskin K-kaupan tarjoamia juomia. Siellä niitä videoilla sitten on. Ja K-kaupasta itse asiassa ostettu kylmä laukku. Täällä muutama kylmä kalle sitten. Juomat säilyy siellä kylmänä, niin kuin todella, ihan jääkylmänä koko useamman tunnin reissuajan. Eli oli erittäin hyvä kylmä laukku. Nyt pitäisi lähteä kauppaan ja vähän ruokaa naamariin. Juotua on tultu noita limonaateja tälle päivään, varmaan riittävästi. Mutta niistäkin siinä videolla sitten. Katsotaan milloin se saa aika. Mutta nyt kauppa. Älähän mitään. Just kun olin lähdössä kauppaan, niin naapuri isäntä soitti, että tuhan syömään. Siellä oli perunaa ja lihaa kastiketta. Oli erinomaista. Kiitoksia sinne. Kuka oli kokka. Sain ruuat. Kaupassa kävin silti. Se meni nyt lähinnä kyllä pullon ja tölkin palautusreissuksi. Juomatölkkiä palauttelin. Mutta tuli sieltä sitten ostettua jäätelyä ja vähän herkkua tuohon iltaan. Mutta siellä ollessa tuli myöskin viesti tuonne yhteen WhatsApp-ryhmään, missä nyt on sisaruksia ja lähisukulaisia, niin siellä yksi kehu robotti-imuria. Mä oon sitä joskus miettinyt, joskus sitä on joku videolla kommenteissa kysellyt, että aionko laittaa semmoisen, niin en ole laittanut, mutta nyt sitten ajattelin, että pitäisikö tuo katsoa, kun se kehu sitä siellä niin kovasti, että on hyvä laite. Niin. Jos menis kattelemaan robottiimureita, tuo siivoaminen on kyllä semmoinen homma, että ei ole meikäläisen hommaa se. Sen voisi niinku ulkoistaa robottiimurille. Täällä videota siirtelen koneelle. Otin vähän editointiakin. Kävin samalla vilkaisen, mikä on tilanne tässä elvytyspaketissa, mistä on nyt väännetty aika pitkään. Ja nyt on lopulta näköjään päässyt semmoiseen tilanteeseen siinä, että sitä päästään äänestämään ensi tiistaina. Sitä nämä perussuomalaiset viivytti aika pitkään tässä, tosi pitkään. Ja minusta se alkoi saada kyllä koomisia piirteitä. Vähän niin kuin muutenkin on täällä Suomessakin on menty tuolla eduskunnassakin semmoiseen touhuun, mitä nyt jossain muualla tuolla Euroopassa ehkä nähty. Se on lähinnä semmoista sirkushuvia. Siinä on ollut semmoista sirkushuvia ja niin kaikki tämmöinen asiallisuus ja arvot sieltä niin kuin on vähän häipynyt, niin kuin vähän muussakin elämässä tuppaa olemaan nykyaikana. Niin, paikoin. Niin, siellä nämä perussuomalaiset sitä pitkitti ja Sebastian Tynkkynenkin siellä taisi pitää niin kuin historiallisen ennätyspitkän puheen, yli 8 tuntia siis. Siis onhan se siis aivan järjetöntä oikeasti. Se on semmoista, varmasti semmoista tahallista viivyttelyä. Eihän siinä voi olla mistään kyse enää, että niin kuin jotakin faktaa ja semmoista vaan niin kuin tuodaan esille, että yksi tyyppi puhuu siellä 8 tuntia, yli 8 tuntia putkeen. Niin aivan siis järjetöntä hölmöilyä, pelleilyähän se on suoraan sanottu.
Että ei. Järki kaukana noista hommista kyllä. Näin niin kuin meikäläisen mielestä saa olla ihan eri mieltäkin vapaasti. Perussuomalaisten ryhmissä tietysti on innostuttu ja kannatettu. Ja sillä on ollut innoissa. Minä en itse varsinaisesti niin kuin edusta mitään puoluetta, enkä sillä lailla kannatakaan mitään puoluetta. On kyllä tiettyjä puolueita, joita en koskaan äänestäisi missään nimessä, mutta voin sanoa, että on perussuomalaisiin kerran äänestänyt. Tosin se oli virheliike, koska se ehdokas ei sitten loppujen lopuksi ollut ollenkaan sellainen, niin kuin olin kuvitellut, niin sen ehokkaan kohdassa oli virheliike. Keskustaahan mä nyt pääsääntöisesti olen äänestänyt. Tulevat kuntavaalit. Niin, jotenkin tuntuu, että no, ne innokkaat, jotka nyt perussuomalaisia äänestää, niin varmaan tuosta saavat lisää intoa vaan, mutta kyllä se mulle ainakin sillä vähän niin kuin että jotenkin tuntuu siltä, että niin kuin, oliko tuosta nyt niin kuin mitään hyötyä vai oliko sitä enemmän heille haittaa, että osuuko se nyt omaan nilkkaan tämä touhu, en tiedä. Tuleviin kunnallisvaaleihin en ole vielä itse ehdokastani päättänyt, ketä aion äänestää. Katsellaan. Kävin tekemässä tuossa Yleen vaalikoneen. Sinne oli muuten ilmestynyt. Mä kävin tekemässä jo, tai menin silloin, olisiko ollut heti kun se tuli, ilmestyi se Yleen vaalikone, mutta silloin ei ollut vielä Siikalat vaan ehokkaat. Ei ainakaan silloin, kun minä menin, niin ei näkynyt yksikään, mutta nyt siellä sitten oli eilen, kun kävin tekemässä. Niin. Siellä nyt tuli sitten. Siellä ei ole valitettavasti läheskään kaikki kylläkään. Siellä näistä ehokkaista mukana, mutta siellä nyt tuli sitten. Ketä tuli? Äänestän sitten, ketä äänestän. Saa nähdä. Joo, jos vähän editoisi videot. Noniin. Lähti robotti pölyn imuri tilaukseen. Katellaan sitä sitten joskus, pysykää kanavalla, niin katellaan sitä sitten, mikä malli, mikä merkki, miten se toimii. Toimiko hyvin, toimiko ollenkaan. Sitten kun se saapuu. Tänään muuten täydennettiin naapurin isänän kanssa tuommoista kulttuuriavustushakemustakin, kun kunta myöntää kulttuuriavustusta, rahallista avustusta erilaisille yhteisöille ja jopa yksityishenkilöille tämmöiseen kulttuurilliseen toimintaan. Mehän naapuri-isänä kanssa tehtiin silloin hakemus joku aika sitten ja nyt sitten täydennettiin sitä vielä, kun sieltä tuli sähköpostia. Niin siinä kyseltiin vähän täydennyksiä, se oli tämmöinen yleisluontoinen, ei se meille pelkästään tullut, vaan kaikille hakijoille kai se on mennyt varmasti. Niin vähän täydennettiin sitä. Oliko kesäkuun puolella se on, kun ne tulee sitten, käsitellään, kenelle hakemusta myönnetään, hakemusta, kun sitä rahaa myönnetään, sitten haettua avustusta myönnetään. Niin, katsellaan sitten, oliko se 14. kuuetta, kun se on se kokous vai mitä, se selviää sitten vasta. Joo, tällä ilta olisi vielä lämmitellä saunaa ja levähdellä. Huomenna olisi ehkä yksi kuvauskeikka, videointikeikka tuossa. Se. Sitten ensi viikolla taas töihin, kolmanneksi viimeinen työviikko ennen kesälomaa. Saa nähdä, miten sitä sitten, minkälaisessa merkeissä kesäloma alkaa. Täällä tämä kouluasia on vielä aika vaiheessa. Voisi ottaa pienet päiväunet.